asunto sijaitsee aivan Oulunkylän juna-aseman vieressä. Mut katsotaanpa, millainen matka tällä kertaa se asuntokauppiaan aivan vieressä on. Tuu mukaan! Oulunkylän aseman viereen rakennetaan todella paljon ja tästä tulee kyllä hienoa ja kallista aluetta. Tää on täällä jo valmiilla alueella, aivan Pikkukosken uimarannan vieressä. Mennäänpä katsomaan, millainen asunto on kyseessä. Eteinen on avara ja siellä on hyvin säilytystilaa. Olohuone on tilava ja avara, mutta mennään katsoa makuuhuone. Tuu mukaan. Makuuhuone on todella rauhallinen. Ja siitä on avarat näkymät omalle sisäpihalle. Rauhalliset näkymät omalle sisäpihalle. Lasitetulla parvekkeella on mukava viettää aikaa. Ruokailutila jakaa mukavasti keittiön ja olohuoneen. Märkätilat asunnossa ovat kuin uudet. Ja lenkin jälkeen sauna. Tarvitseeko muuta sanoa? Ja taloyhtiön tiloista löytyy vapaasti käytössä oleva kuntosali. Ja aivan asunnon vieressä on Jokerin radan tuleva pysäkki. Mut mennään katsoa se uimaranta. Tästä uimarannalle on se klassinen kiven heittämä. Katsotaas, mikä tällä kertaa on kiven heittämä. Näin pyörällä, no se kuuluisa kiven heittämä. Talvella täällä on avantouinti mahdollisuus ja nythän nämä uimasäät on jo alkaneet. Myös talvella Pikkukoskella on mukava käydä pulahtamassa. Ainakin omasta mielestäni yksi Helsingin kauneimpia ja parhaimpia monellakin tapaa uimarantoja.